Treenit meni ihmeen hyvin tänään. Joo, ja taivutuksetkin onnistu. Eikä läkähdetty sohvalle niinku viimeks. Sori kun mä kysyn, mut seukkaat sä kenenkäänkaan? En. Onko sulle ketään mielessä? Joo, mut se on varattu. Harmi. Sä oot niin hauska, kiva ja lahjakas, että moni olisi onnellinen, jos sais susta poikaystävän. Ja säkin vai? Ehkä. Paitsi mä en ole poika. Mut en mäkään oikeesti oo mikään. No, mitäs tykkäsit taustakuvasta? Mistä taustakuvasta? Siitä, minkä mä latasin tallen koneelle. Eikö sulki kuuma kolli? Joo. Noni, mä arvasin, että sä tykkäät siitä. Mennään, meidän leffa alkaa. Moi! Kiva nähdä. Meistäkin on kiva nähdä sut. Arni, tässä on Tale. Ja Tale, tässä on Arni. Moi. Moi. Ihanaa, että onnistui noin lyhyellä varoitusajalla. Me hakee jotain juomista. Teillä varmaan paljon yhteistä. Moi hyvä. Kiitti. Hei, mikä juttu täällä oikein on? Mä järkkäsin sulle treffit. Sä oot niin hieno ja ihana tyyppi, että en mä voinut vaan katsoa vierestä, kun sä turhaa haikailet jonkun varatun perään. Se varattu. Arnikin on sinkku. Ehkä se saa sut unohtumaan sen sun ihastuksen. Mä menen nyt. Jääkää te rauhassa juttelemaan. Talekin hei tanssii. Ehkä te voisitte suunnitella jonkun yhteisproduktia. Olisi ihanaa päästä pitkästä aikaa katsoa balettiin. Tiedätkö, meneekö operassa mitään hyvää? Haluatko sä toiset limu, jos mä haen? Joo, vaikka. Mä otettais vielä toiset limusit. Okei. Okay.